Tervetuloa Tekoäly-testissä kanavalle. Mun nimi on Jukka Niittymä ja tällä kanavalla mä sitten testailen erilaisia generatiivisia tekoälyjä ja juttelen niistä milloin mitäkin. Ihan hirveästi ei ole tullut videoita viime aikoina, taitaa olla ensimmäinen lajiaan tänä vuonna ja kohta mennään syyskuun puolelle. Syy on yksinkertainen, kiirettä on pitänyt. Perustettiin tosiaan vuoden alusta oma yritys tähän generatiivisten tekoälyjen konsultointiin, Nitro AIM, ja perustettiin se Nitro Groupin kanssa, ja siellä sitten erityisesti Eka Ruola kokkina, sitten Elina Bono toimarina ja minä sitten tekoälyjohtajan tittelillä autetaan yrityksiä käytännössä sitten generatiivisten tekoälyjen hyötyjen saamisessa arjessa. Siihen kuuluu johdon konsultointia, käyttökoulutusta, AI-strategioita, erilaisia tämmöisiä agenttisia järjestelmiä ja muita kiinnostavia juttuja, jotka on sitten työllistynyt niin hyvin, että ei tosiaan ole ollut oikein mahdollisuutta sitten varata kaistaa tämän kanavan videoille. Sitten mä teen myös sitä väikkäriäni edelleen. Artikkelit on julkaistu, mutta yhteenveto-osa on työn alla ja on sellaisella pienellä sivutoimilla sitten myöskin tuolla Jyväskylän yliopiston kauppakorkeakoulussa auttamassa sitten henkilökuntaa kehittämään 2030-luvulle valmista kauppakorkeakoulua. Kiinnostavaa sekin. Eli tässä on aika paljon kaikenlaista. Keskustelu on koko ajan jatkunut hyvänä tuolla tekoälytestissä LinkedIn-ryhmässä. Itse en ole hirveästi ehtinyt kyllä sielläkään olemaan äänessä, mutta onneksi yli 7500 jäsentä kun on, niin se tarkoittaa sitä, että siellä sitten aina löytyy joku, ketä on testannut jotain ja haluaa kokemuksensa jakaa, mikä on tosi mahtava juttu. Sitä varten se ryhmä on perustettu, että ihmiset pääsee sitten näyttämään ja oppimaan. Itse olen tänä vuonna oikeastaan, voisi sanoa, että jos yksi asia pitäisi nostaa, mistä mä olen ollut aivan älyttömän innoissani, niin se on vibe-koodaaminen. Olen käytännössä kokeillut melkein kaikkia tällaisia vähän tunnetumpia alustoja, pois lukien Kursori. Sitä en ole muistaakseni edes avannut. Ehkä syy on se, että kaikkeen aikaa ei ole riittänyt ja sitten kun mä oon Claude Codella ja GitHub Copilotilla VS Codessa ja Googlen Antigravityllä tehnyt ja totta kai myös sitten OpenAIn Codexilla, niin ne on enemmän kuin loistavat työkalut sit siihen, että voi sanoa, että niinku enää ei ideat todellakaan jää niinku digitaalisissa ympäristöissä kiinni siitä, etteikö saisi niitä tehtyä. Täytyy kyllä sanoa, että aivan huikea aika olla luovalle ihmiselle sitten elossa. Mä ajattelin, että mä näytän jotain, mitä mä olen tehnyt ja siihen liittyen mulla on siis tällainen oma audiotyöasema tai Groovebox tykkään sanoa kuin Pocket Bunker. Ja nyt mennään tällaisessa 0.20-versiossa. Siihen mahtuu aika tuhottoman monta kommittia, 250 vissiin. Tarkoittaa siis sitä, että 250 kertaa niin olen lisännyt sinne tietokantaan jotain sitten ominaisuuksia. Se näyttää näkökulmasta riippuen joko simppeliltä tai monimutkaiselta. Jos on tehnyt konemusaa, niin kuin mä olen tehnyt sitä 30 vuotta, niin tämä on aika simppelin näköinen ja se on se tarkoituskin. Jos ei ole koskaan avannut mitään työasemia tai rumpukoneita, niin voi tuntua vähän overwhelming. Lyhyesti tämän tehtävä on tehdä teknon tekemisestä helppoa ja hauskaa. Täällä on 8 raitaa, 909 kikki, tämmöinen rumble kikki,
vähän niin kuin tämmöistä taustamattoa, snare, voi vaihtaa klappia, closed hi-hatti, open hi-hatti, minkä voi vaihtaa raidi, metalliperkki, eli tämmöinen metallinen perkussiosoundi, minkä voi vaihtaa crashiin, stappi, mistä löytyy erilaisia aaltomuotoja sitten, mistä valita, ja tietenkin 303 acid-kone. Mitäs vielä? Sen voi laittaa suoraan stereo tai mono. Siinä on erilaisia livesoittantotyökaluja, tämmöinen rollityökalu. Sitten voi linkata eri raitoja. Ja sitten löytyy groove, eli voi laittaa swingia, driftia, tiputtaa resoluutioa, lisätä noisea, delaytä, tietenkin reverbi, kompressori, masterfilteri, limitteri löytyy, pari muuten työkalua. Ja jokaisella raidalla sitten omat knobinsa. Mä ajattelin, että mä teen nopeasti tällaisen jonkun teknoloopin tähän näin, ja siitä sitten näkee mikä homma. Ja ensin laitetaan niin kuin joka 4. tahdille kikki, sitten laitetaan rumble, eli tämmöistä, rumble on aika itsensä selittävä. Tiputetaan heti vähän tuolta volkkaa. Ei laiteta snare-klappia, mutta laitetaan tuollainen maltillinen closed hi-hatti tonne noin. Ja sit mä tykkään tehdä, tää saattaa olla, tää ei toimi. Laitetaan open hi-hatilla ja kokeillaan tonne, laitetaan sinnekin raidiin ja sitten näikäs. Sitten metalliperkki tolleen tohon noin ja yksi täppi tonne noin ja olkoon se vaikka nyt sitten tuommoista PWM-aaltomuotoa, mollisointu, noin vähän resonanssia, pirusti sinne delaytä ja reverbiä ja hetkinen, katsotaan sit tuolta vielä nostetaan, vedetään tommonen 155 tempoa ja kovaa teknoa. Laitetaan vähän tonne noin reilusti enemmän näitä delaytä ja reverbiä ja ei lähdetä sitä nyt sitten tonne delaytä siis tonne. Eikö laitetaan se menemään reverbiin, jo laitetaan vaan ja tuolta saman tien limitteri päälle. Ja sitten vaikka vähän tuolta acid-konetta tolleen, noin katsotaan kuinka käy. En tiedä, pikkusen tosta noin vielä säröä noihin noin ja otetaan vähän hiljaisemmalle noin kans ja kuunnellaan. Okei, aika karu. Ja tää tosiaan, tää oli aika, raidi oli vähän huono, mutta kokeillaan uusiksi. Joo. Löytyi sit bugikin, eli raidiin ei cut-offi jostain syystä nyt sitten pure. Semmosta se joskus on. Kokeillaan laittaa itse asiassa toi snaren tilalla, laitetaan toi mutelle. Tehdään, jos tää tekisi sen, mitä mä haluan. Eli mä haluaisin semmoista shransmaista mattoa, semmoista niinku särjettyä haikkamattoa periaatteessa.
näin siinä lähti, kuulkaa, nyt vähän kovaa teknoa syntymään. Nyt jos me halutaan tietenkin vähän muutoksia siihen, niin laitetaan tuosta LFO tuohon 303 cutouttiin. Ja mennään aluksi nyt tuommoisella siniaalto-muodolla. Ja katsotaan millä se toimii. Sitten sitä voi laittaa siis 4 tällaista 16 tahdin patternia peräkkäin ohjelmoida käytännössä. Laitetaan tuohon nyt, että heittää 32 tahtia ja tonne sitten noikkääs tonne 30 ensimmäiselle tahdille tuommoinen tupla polkaisu, niin kuunnellaan millainen toimii.
Tekno Sweepi, minkä saa sitten tietenkin vedettyä nopeasti taas takaisin. Semmonen käytännössä mitä sille voi tehdä, niin voi laittaa rekin päälle ja niin sitten se lähtee siitä. Täältä voi laittaa näitä nyt vaikka, että ensin laitetaan vähän näitä mutelle, näitä muita täältä. Hetkinen pieni, noin. Laitetaan se rekki päälle. Joo, tonne noin. Sitten voi ruveta pikkuhiljaa availemaan noita raitoja, että vaikka tuolta siitä se teknoraita sitten lähtee rakentumaan ja tää on tämmönen aikalai live-valmis grooveboxi. Et jos tämmönen kiinnostelee, niin kai tän joskus voisi johonkin jakoonkin laittaa, en oikein tiedä. No, niin tai näin, niin tällaisia muun muassa tullut tehtyä huvinsa kullakin ja 30 vuotta, jos ei ole jotain tehnyt, niin kyllä se nyt jotain tarkoittaa. Noniin, ei kai tässä tämän kummempia. Joskus tulee seuraava video, jos olisi tullakseen ja keskustelu jatkuu siellä linkkarissa niin ei muuta kuin mukavaa syksyn jatkoa. Moikka moi!